No niin, ja morjesta vaan. Tämä on ihan lyhyt video. Halusin demonstroida tämän tekoälysovelluksen, jolla voi harjoitella ruotsin kieltä. Vähän jäi viime jaksossa harjoittelu vähälle, mutta tämä appi, mä uskon, että tällä kun harjoittelee vuoden, niin kyllä sujuu kieli kuin kieli. Nyt mä demonstroin. Ska vi prata lite svenska? Ja, vi kan prata svenska. Vad No, jag vill prata om när jag går till affären och köper någonting. bra. Vi kan prata om affären. Vad vill du köpa i affären? No niin, kuten huomaatte, niin aika mahtava tekoälysovellus, jolla voit joka päivä vaikka harjoitella sitten puhumista. Ja mä oon itse sitä mieltä, että ensin pitää oppia puhumaan, sitten vasta kirjoittamaan ja lukemaan. Että se puhuminen on prioriteetti ja tällä voi harjoitella joka päivä. No niin. Eipä muuta tällä kertaa.